se olisi sunnuntai ja pelipäivä ja lähdettiin äitin kanssa käymään vähän kävelyllä ennen aamupalaa. Maistuu sitten paremmalta ja heräisikin jo. Vähän taas unirytmi karannut, kun ei ole viikonloppuna ollut oikein mitään. Voisi nyt rupeaa pikkuhiljalle vähän semmoista, haluaisi sinne kouluun jo päästä, että voisi niitä aamuherätyksiä vähän useammin ehkä. Elikkä rahka hommia, sitten vielä munakas kaveriksi ja kello 17 kuulla keskiö. No niin, siitä oltais Jyväskylässä. Mä kävin ostamaan tuon aktiivisuuskello tai ranneke Jydemi. Pääsee tänään testaamaan, miten penkillä kuluu energiaa huuteessa. Ja nyt mä oon tosiaan menossa faijaa kahtomaan, että katsotaan mitä lempitaistelijalla on asiaa. Se on vissiin jo hyvään päin, pystyy kävelemään kaikkea, niin mennään morottamaan. Then we play balls, and I'm yelling domino. Let's go.